1. joulukuuta vuonna 2020 lenkkeilijä löytää kuolleen naisen Jyväskylässä. Pian kuitenkin selviää, että nainen on joutunut henkirikoksen uhriksi ja lenkkeilijä tiesi asiasta. Joulukuun 1. tiistai 2020. Hätäkeskus saa puhelun. Hätäkeskus Nödsentral. Leevi täällä, hei. Hei. Täällä on juton nainen maassa. Anna hakatun näköinen. Anna osoite. Mikä tää on tää? Sit mä en muista osoitetta. Tää on tässä Kangasvuoren R:ltä hiekkatie, joka menee suoraan Pupariin. Eli... Niin, se on tää Vemmelsääri. Joo, mä näen tuon paikan tuossa. Samma sähköä kartasta, mutta... Pääseekö autolla ajamaan sinne? Pääsee autolla ajamaan sinne. Eli onko se Vemmelsääri, se mikä menee Kangasvuoren tieltä tonne Pupuhudan tielle, se tie siinä? Ota mä katon ihan pakko. Onko tää Vemmelsääri? Joo. Joo. Kyllä. Mä halutan ambulanssin tulemaan sinne nyt, niin Ambulanssia, tää on niin paha. Odota linjalla siinä. Kyllä. Mistä sä päättelet, että se on hakattu? Sen naama on turvoksissa ihan punainen, huuli vuotaa verta. Halo? Mä puhuin poliisille. Kyllä. Laita käsi sinne suun ja nenän eteen, niin tunneeko se ilmavirtauksen? Halo? Hänkö sinä... Ilma sieltä tulee ulos, mutta... Laita käsi siihen sen nenän ja suun eteen kämmensiltä. Tuntuuko se ilmavirtaus? Erittäin heikosti. Joo, selvä. Ja sä löysit hänet siitä nytte? Mä löysin hänet taas. Joo, selvä. Nyt pitäisi ruveta elvyttämään, jos se hengitys ei ole normaalia. Kyllä. Missä asennus makaa? Selkäasennus tällä hetkellä oli äsken kylkiasennus. Joo, onko sä yksin siinä? Kyllä. Joo, selvä. Elikkä jos se hengitys ei ole normaalia, niin mä annan sulle elvytysohjeita tästä. Kyllä. Valmis. Joo. Elikkä sä olit yksin, kuka ei voi mennä vastaan? Mä oon yksin tässä ketään. Joo, selvä. Elikkä polvistu, saatko sä kaiuttimen päälle? Saan. Joo. Halo. Joo, selvä. Kyllä. Polvistu potilaan viereen. Tässä. Joo. Aseta kämmenesi tyvi keskelle rintakehää rintalastan päälle rintojen väliin. Valmis. Joo. Aseta toinen kämmen rinnalla olevan käden päälle. Kyllä. Sitten ryhdy painamaan voimakkaasti pumpaten noin 5 senttiä syvään tähän taktiin. 1, 2, 3, 4, 5. Kyllä. Poliisi sekä ambulanssi saapuvat paikalle. Hätäkeskuspuhelun tehnyt mies päästetään lähtemään kotiin. Poliiseille on selvää, että nainen on joutunut rikoksen uhriksi. Tapahtumapaikalla tehdään teknistä tutkintaa. Paikalta löytyy tuoreet renkaitten jäljet. Ruumis tunnistettiin sormenjäljen avulla. Kyseessä oli jyväskyläläinen 25-vuotias Janette. Seuraavana päivänä poliisi ottaa kiinni uhrin miesystävän Jani Kuivalaisen. Hätäkeskuspuhelun tehnyt mies, Leevi, otettiin myös kiinni samana päivänä. Poliisille kävi ilmi, että Leevi on Janin hyvä ystävä. Jani asui Jyväskylän Pupuhuhdassa yhdessä naisystävänsä Janeten kanssa. Poliisi tutki asunnon. Asunnossa oli ilmastointiteippi,
teippiä, josta löydettiin Janeten sekä Janin DNAta. Ilmastointiteippi oli kooltaan juuri Janeten ranteeseen sopiva. Janin puhelimeen tehtiin laiteetsintä. Jani oli lähettänyt Leeville ääniviestejä samana päivänä, kun Janette löytyi menehtyneenä. Tiedätkö mitä tuntuu oikeasti vittu kuluttaa elämästään 2 vuotta siihen, että sä yrität saada toisella olemaan vittuun hyvän olon ja että tekisit sen elämästä paremman. Ja sä 2 vuotta vittu elänyt ja pähkäillyt ja ollut koko ajan vittu tuskissaan ja valvonut öitä, että miten sä saat hyvän olon toiselle. Niin toisen vastaus on hymyssä suin se, että siksi et saanut minun hyvälle tuulle, koska mulla oli miehiä Pertun lisäksi 3 muuta. Ja niin Perttu oli ainut, ketä se pani vaan pari kertaa ja muita koko ajan. Koko mun suhde on ollut sitä, että vittu me ei ollut mitään muuta kuin jälkiliukkailla. Me on tarjonnut tuolle ihmiselle elämän, me on tarjonnut huumeet, rahat, kaiken. Niin se ei tarvinnut minun mihinkään muuhun kuin siihen, että mä maksan sille kaiken. Ja sille se miehille. Se oli ainut, mihin se minun tarvii. Tätä me tarkoitin sillä, että jokaisella ihmisellä on aina joku agenda. Kaikki haluaa musta jotakin. Tää halus multa vittu mun rahat ja huumeet. Kaiken. Ja mä oon saatana 3-vuotiaan tasolla tunnetiloissa. Mä en osaa käsitellä näitä tunteita. Mä en osaa käsitellä mitään. Ja mulla napsuu päässä ihan vitun lopullisesti. Ihan oikeesti minun pelottaa. Mulla vaan kilahtaa. Musta tuntuu ihan oikeesti, että mä en tajua enää jaksaa. Mä oon pahoillani, kun mä edes pyydän tätä ja mä ymmärrän, jos sä et halua, mutta musta tuntuu, että pitää tarvita jonkun asunnon. Jonkun paikan, missä olla. En tänään, mutta ehkä huomenna, ehkä ylihuomenna. Mutta me tarvitsemme paikan, jonne mennä. Koska me voi olla täällä Osipaan tiellä. Koska kaikki ne muut miehet, vittu, niin niiden pitäisi päästä tänne, kun Janetella tekee mieli. Mutta kun mä en ole tarpeeksi hyvä enkä sopiva. Ja koska me en suostu tarjoamaan dopea, kun mulla ei varaa siitä siihen, niin musta ei ole enää edes hyötyä. Jani oli lähettänyt samoihin aikoihin myös muita viestejä Leeville. Tuo vaan nauro, kun kysyin, miksi se teki mulle noin. Vaikka tiesi, että mulla lapset ja voisin viettää viimeiset elinvuoteni niiden seurassa. Koska heinäkuuhun on mun laskettu elinaika. Se vaan nauro ja sit kilahdin. Mie vittu löin sitä. Lujaa. En uskalla lähteä täältä, kun pelkään, että se kuolee ja pelkään olla yksinkin täällä. Mie oikeesti löin sitä kuin miestä. Älä kerro tästä vielä kellekään, ole kiltti. Mut voitko tulla tänne? Tarjoan savut ja kaikki. Poliisi saa selvitettyä päivän tapahtumat. Kello 10 aikaan päivällä naapuri kuulee naisen huutoa asunnosta. 3 tuntia tästä asuntoon saapuu henkilö, jolle Jani myy kannabista. Kuluu toiset 3 tuntia, jolloin Jani hakee asunnon alaovelta itselleen pizzan. Vajaan tunnin päästä Jani lähettää Leeville viestit. Samoihin aikoihin yksi naapureista kuulee miehen huutoa. 1,5 tuntia kuluu ja Leevi saapuu paikalle autollaan. Leevi menee asuntoon sisälle. 20 minuutin päästä Jani kantaa Janeten Leevin auton takapenkille. Tämän jälkeen he ajavat Vemmensääreen ja nostavat Janeten kevyen liikenteen väylälle. Jani poistuu paikalta ja Leevi jää soittamaan hätäkeskuspuhelun. Ensimmäisissä kuulusteluissa Jani halusi ensin nukkua ennen kuin hän suostui puhumaan asiasta tarkemmin. Myöhemmissä kuulusteluissa hän kertoi tapahtumista enemmän. Olen täällä, koska olen epäiltynä tappoon. En kuitenkaan halua tulla kuulluksi ennen kuin olen saanut nukuttua. Olen nukkunut huonosti ja minua ahdistaa ihan hirveästi. Haluaisin siis nukkua ensin ja vasta sitten selvittää asiaa.
Minua ei ahdista se, että olen luultavasti tappanut ainoan ihmisen, joka ei ahdista minua. Se, että olen luultavasti tappanut hänet, aiheuttaa minussa vihaa itseäni kohtaan, raivostuttaa ja vituttaa. Ahdistus on aivan liian lievä sana kuvaamaan sitä. Se ihminen ei ansainnut tulla tapetuksi ollenkaan. En ole varma nytkään, olenko hereillä vai unessa. Ainakin toivon koko ajan, että heräisin tästä pahasta unesta. Haluan selvittää asiat sitten, kun olen saanut nukuttua. Olin siis ensin Janeten kanssa kahdestaan asunnolla. Olemme asuneet asunnossa vuoden tai 2 yhdessä. Tapasimme joskus 2 vuotta sitten. Muistan sen, että olimme sängyllä molemmat ja olimme jutelleet jostain, olimme menossa nukkumaan muistaakseni. Meillä oli ollut joku keskustelu siitä, että oliko jompikumpi pettänyt. Mutta se oli jo ohi, eikä kunnon riita ollenkaan. En muista mikä päivä tai vuorokauden aika oli. Seuraavaksi en tiedä mitä on tapahtunut. Jotain minussa on muuttunut ja minulla on kokonaan blackout sen jälkeen. En siis muista mitä on tapahtunut, mutta seuraavaksi havahduin siihen, että koko makuuhuone on hullunmyllyä ja Janette sängyllä on ihan täysin veressä. Patja oli myös veressä. Janette makasi sängyssä selällään. En muista miten raajat olivat. En muista myöskään, oliko Janetella vaatteita päällä. Pää näytti pahasti pahoinpidellyltä. En muista miltä muu vartalo näytti. Sen jälkeen päässäni on huutanut vain koko ajan herää, herää. Makuuhuoneen hullunmyllyllä tarkoitan sitä, että patjat olivat missä sattuu ja sängyt erillään. Ensin en tajunnut, että olen tehnyt sen. Katsoin asunnon läpi, onko siellä ihmisiä. Ei siellä ollut ketään. Tajusin, että olen hakannut Janeten pahasti. En muista olivatko käteni veressä tai oliko minulla muuten verta vaatteissa tai muualla. En muista, että olisin siivonnut asunnossa mitään. Kun tajusin, että jotain on tapahtunut, niin otin itse yhteyttä kaveriini Leeviin ja kutsuin hänet asunnolle. Minä olen Janettea nyrkillä lyönyt ja jatkanut vaan. En muista tätä, mutta näin siinä on täysin varmasti käynyt. En tiedä olenko lyönyt jollain muulla kuin nyrkeillä. Se havahtuminen tilanteeseen on tapahtunut niin kuin aiemmin kerroin, eli havahduin siihen, että päässäni on Janeten ääni, joka sanoo herää. En tiedä onko tämä totta vai minun pääni sisällä oleva asia. Ensin en tajunnut tehneeni sitä itse ja tarkistin asunnon. Olen aivan varma, että minä olen Janeten hakannut siihen kuntoon. Janette makasi sängyllä aivan paskaksi hakattuna. Hänen naama oli aivan turvoksissa ja mustelmilla. Silmät olivat kiinni ja turvonneet kai umpeen. En osaa sanoa miltä suu näytti, mutta ainakin paidan ja housut puin hänelle ennen kuin lähdin kantamaan Janettea autoon. En muista oliko Janeten vartalossa vammoja tai miltä hän näytti, muistan vain ne kasvot. Yhdessä kohtaa kuulusteluja Jani väitti asunnossa kannabista ostamassa käyneen miehen potkaisseen Janettea päähän. Myöhemmin hän kuitenkin kielsi tämän koskaan tapahtuneen. Myös Leeviä kuulusteltiin. Minä tiedän mistä asiasta tässä on kyse. Olen tuntenut Jani Kuivalaisen noin 2 vuotta, josta viimeisen puoli vuotta olen ollut paljon hänen kanssaan tekemisissä. Noin vuosi sitten tutustuimme kunnolla. Viimeisen puolen vuoden olen siis ollut paljon tekemisissä hänen kanssaan ja ollessani armeijasta lomilla olen ollut Janin kanssa lähes päivittäin tekemisissä. Eilen Jani laittoi minulle viestin Vikkerissä lyhyellä poistumisajalla, noin 4-7 aikaan. Jani kirjoitti, laittoi ääniviestejä ja soittikin. Jani sanoi, että on mokannut, että on lyönyt Janettea kuin miestä ja sanoi, ettei pysty tähän ja että minun pitää auttaa. Kysyin, onko Janette hengissä ja Jani sanoi, että Janette hengittää, mutta on tajuton. Menin heti näitten viestien jälkeen sinne heidän asunnolle, jossa pahasti hakattuna, tajuttomana sängyllä. En voinut kuvitella, että tilanne oli niin paha. Janette makasi sängyllä kaikki raajat levällään, selällään. Sellaisessa tähtikellunta-asennossa. Minä käänsin Janeten kyljelleen, koska hän oli tajuton. En muuten tarkistanut Janeten tilaa.
Kysyin Janilta hengittääkö Janette ja Jani tarkisti ja sanoi, että hengittää. Janeten kasvot olivat turvonneet kiinni. En ihan kunnioitussyistä katsonut Janettea enempää. Jani hoki minulle, että miksi Janeten piti nauraa, miksi hänen piti nauraa. Jani kertoi heidän keskustelleen pettämisasioista ja Jani oli kysynyt mikä hän on Janetelle. Että onko hän vain aineita ja hetken hyväksikäytettävä mies, kun Janette käy panemassa muita. Janette oli naurahtanut Janille ja Jani kertoi, että hänellä meni siitä hermot, joten hän hakkasi Janettea. Jani ei kertonut, millä oli hakannut Janettea, oletan että nyrkillä. Minä en nähnyt, että Jani olisi tehnyt mitään väkivaltaa Janetelle, mutta Jani sanoi aiheuttaneensa ne Janeten vammat ja tosiaan lyöneensä tätä kuin miestä. Jani puki tajuttoman Janeten päälle vaatteet asunnossa. Jani kantoi Janeten olkapäällä autolle. Jani laittoi Janettea sisään apukuskin puoleisesta takaovesta ja minä autoin toisesta takaovesta vetämällä. Saimme Janeten takapenkille ja minä ajoin. Jani istui etupenkillä. Ajoimme suoraan Vemmelsäärtä alas ja pysähdyin siinä mäessä, josta Janette sitten löytyi. Siinä kohdalla Jani otti Janeten auton kyydistä ja Janette jäi makaamaan siihen kevyen liikenteen väylälle. En muista autoinko tässä ottamaan Janeten kyydistä. Ainakin nousin autosta. Jani meni sen jälkeen kuljettajaksi ja sanoi käyvänsä R-kioskilla. Hän sanoi, että voin soittaa lanssin. Soitin lanssin saman tien sen jälkeen. En ole nähnyt autoani tuon jälkeen. Mä en silloin nähnyt kuin ne kasvot. Tai näin, mutten katsonut muuta kuin kasvoja. Niistä kasvoista menin sokkiinkin. Syy miksi en tuijottanut Janettea oli se, että hän oli alasti. Vuonna 2021 Keski-Suomen käräjäoikeus tuomitsi Jani Kuivalaisen elinkautiseen vankeusrangaistukseen. Mielentilatutkimuksen mukaan Jani oli syyntakeinen tekoaikaan. Jani oli teipannut Janeten ranteet ja tukkinut hänen hengityksen peittämällä kasvot ilmastointiteipillä. Janetelle oli aiheutunut pahoinpitelystä yhteensä 155 vammaa. Leevi puolestaan tuomittiin 3 kuukauden pituiseen ehdolliseen vankeusrangaistukseen hautarauhan rikkomisesta.